Vaasa Sporttia vastaan Vaasassa 11.9. toinen erä. Ja siinä tuli kontakti ja sen jälkeen ei äijää kokoonpanossa näkynyt. Mitä kaikkea siinä tapahtui ja minkälainen se hetki oli? No ei se hetki tietysti siinä, kun se taklaus itse tuli, niin ei sitä nyt osannut ajatella, että näin pitkään joutuisi missään olemaan pois. Mutta näin se vaan menee joskus tässä hommassa, että koskaan et tiedä, minkälainen voi tapahtua. Ja nyt on aika pitkään tässä joutunut parantelemaan ja huilailemaan ja vähän rakentamaan alusta tätä hommaa. Mutta vihdoinkin näyttää siltä, että on päättymässä tämä pitkä homma, mikä tässä on ollut, ja pitkä odotus ja pitkä kuntoutus ja näin. Ja on päässyt harjoittelemaan jo 2-3 viikkoa joukkueen kanssa ja nyt on peliä edessä sitten. Niin, tuommoiset isot jutut tietysti siinä menee jo. Jääkiekko aika pieni juttu sitten, kun terveydestä puhutaan. Oliko missään vaiheessa, tuliko itselle semmoinen huoli, että mitähän tässä oikeasti tapahtuu? No totta kai, kun näin pitkä aika. Mitä tässä nyt oikein on mennytkään, 3 kuukautta. Niin kyllä mä jossain vaiheessa ajattelin vähän, että niin mahtaakohan tää tästä nyt kuinka nopeastikin parantua. Mutta mulla oli onneksi ihan loistava tiimi, niin kuin täällä on auttamassa. Että kyllä mun oli sillain helppo luottaa ihmisiin, ketkä siinä auttaa, lääkäreihin ja Tastin Niklakseen tuolta Hyveen aivotärähdysklinikalta sun muuta. Että kyllä niin kuin päivittäiset tukihenkilöt tässä, meidän fyssarit, huolto, kaikki pelaajat, keltä saa sitä semmoista vertaistukea tuossa ja tsemppiä ja näin. Ja tietysti oma perhe se kotona, kuka auttoi sitten kaikista eniten tietysti. Mutta valehtelisin jos sanoisin, että en olisi miettinyt vähän jotain muutakin. Että kyllä kuitenkin vakavia asioita tuollaiset on, mutta nyt on saatu se jätettyä taakse ja vihreitä valoa lääkäreiltä ja sen puolesta kaikki hyvin. Ja mulla on itsellä hirveä hinku takaisin tuonne kaukaloon, ettei mua ainakaan luotu katteleen noita pelejä. Niin, just olin siitä seuraavaa kysymystä heittämässä sulle, että miltä se tuntuu seurata katsomasta niitä pelejä, kun haluaisi olla siellä ja elää sitä arkea ja pääsee vähän olemaan mukana, mutta sitten ei kuitenkaan siinä pelitilanteessa olla mukana, niin kuinka raastavaa se on? On se raastavaa. Ja mulla ei oikein koskaan ole ollut sillä kesken kautta tällaisia pitempiä. Että joskus kesällä on operoitu vähän jotain polvea tai jotain, mutta nyt kun tosiaan oli tämmöinen heti alkukaudesta tulee ja missä olet saman tien tosi kauhean niin kuin ison määrän pelejä, niin se kyllä jotenkin ärsyttää ja turhauttaa tosi paljon. No tällä kaudella on ollut isoja hienoja hetkiä, Krissellä 1000 peliä ja isoja juttuja joukkueella muutenkin. Ja Mestarien liigassa nyt ollaan 4 joukossa ja nyt on peli lähtenyt kulkeen. Miltä susta tuntuu, missä Tappara menee tällä hetkellä? Tappara menee hyvässä paikassa, että on harjoiteltu kovaa ja ollaan varmasti valmiita niin kuin noihin peleihin ja aika hyvin rupeaa hitsautumaan tuo yhteispelaaminenkin, niin kuin näkee tuolta peleistä, että koko ajan parempaan ja parempaan suuntaan vaan menee. Ja, semmoinen hyvä meininki tuolta on koko aika kajastunut tuolta kopista ainakin mulle, että vaikka sitä aika läheltä pääsee seuraan, kun ei pelaa, mutta siltikään sitä ei ihan kuitenkaan pääse sieltä ytimestä sitä tunnetta, että mikä siellä on vaikka erätauoilla tai näin, mutta mulla on ainakin ollut koko ajan tosi positiivinen ja hyvä fiilis siitä, että miten jätkät on tuossa hoitanut ja on niinku semmoinen vahvan yhteistyön meininki siellä on. Kyllä, se hyvä henki huokuu kyllä ulospäin. Tänään sitten hei, pitkästä aikaa äijä Askissa ja Jyväskylää Jyppiä vastaan, kuinka paljon perhosia vatsassa? No, onhan tämä outoa lähteä pitkästä aikaa pelaamaan, mutta kyllä mä oon enemmänkin niin innoissani, että pääsee pelaamaan. Mulla on semmoinen hyvä fiilis vaan niin kumpuaa ja hymyilyttää. Niin, se pitääkin hymyilyttää. Hei, uusi halli, uudet kujat. Täällä on hienot tilat joukkueella ja koppi näyttää tosi siistiltä. Minkälainen arki on täällä? Tosi toimiva. Et ei voi kyllä yhtään valittaa. Et kyllä meidän puolesta asiat on hoidettu kyllä ihan loistavasti. No, pelaaminenkin varmasti ihan siistiä, kun pääsee täälläkin äijä laittaa kiekkoa häkkiin. Niin, en ole sitä vielä kokenut muuta kuin katsomon puolelta, mutta ihan varmasti kyllä. Ja ainakin se, miltä toi näyttää tonne, niin on kyllä on tosi hieno puitti.